Remo täällä ja tämä on Bounty kautta Vankeri sarjan osa 23, jossa vastaan tulee Henri Jan. Bounteilemaan lähetään jätkää vastaan, jolla on 5 liigamestaruutta. Tämmönen jätkä tulee siis metsästämään palkkiota. Tuossa näkyy noin voittokerrat 5, liigamestaruus siitä niin. Coinsseja on aika paljon, että siitä 20 on niin kyllä paljon paino, mutta silti palkkio on siellä. Ja jätkä on niin meritoitunut, että hänellä on oikeus sitä lähteä havittelemaan. Eli kaikki tietysti näissä vagereissa ja bounteissa, ne on kovia ei. Bounteissa sitten niinku tilastollisesti kovempia vielä päällä. Ei aina välttämättä tietenkään, mutta tuommoiset tilastot. Ja tosta kun laskee arvioidun ykkösdivarin voittoprosentin, mä aloitin nyt vasta sitä laskea, katsotaan kuinka kauan siihen menee. Se on 51,5 eli 52. Se siitä, katsotaan tiimi, HC Hene. Joukkue on tämän näköinen. Ja ehkä tappioiden määrää voi selittää sillä, että kaikki lähtee, koska näkee ykkössentterillä jonkun Toty Crosbyn. Tai no ei niistä näistä, että se on Toty, mutta siis Crosby, come on. Ja sitten siellä on Ryan Kessler laidassa. No, niin on sillä kyllä muutenkin ihan hyvät aloittajat tuossa keskellä. Kyllä toi noin noi näyttää semmoiselta. Siellä on myös Joe Thorntonin Toty. Sitten on hullu tasoero, oikeastaan vaan 5 semmoista hyvää pelaajaa, 4 semmoista tosi hyvää pelaajaa. Ja muut on sitten Kucherov, Hörnqvist, Vermette, Palat, Ladd, Stahl, Jordan ja Gallagher nelosessa. Sitten pakistossa on vielä kuitenkin... No, pakisto on yleisesti ottaen vähän parempi jopa kuin nuo... No, sanotaan 3 vikaa ketjuun ja yhteydessä Thorntonin voisi siirtää vielä tuohon 11, niin... Suppan, McDonaghin, Movi. Se on varmaan korjannut ton Dybnikin väsymyksen pois tuolta. Bufflin, Kronwall, Seabrook, HFC, Lindholm. Tästä tuolta noin niin... Joo, kyllä varmaan semmottia on, että katsotaan miten käy. Mulla on tässä tää ihan valmiina, tässä näin ei saanut siis mikkiä, mutta mä saan tästä invin aika nopeasti. No niin, nyt on tasoerot kunnossa. Siinä on Crosby vs. Myers. No niin, nyt. Aika hullut ääniefektit tällä hetkellä käynnissä. Taas meinas tuolla tommosta. Bjukstad, come on. Bjukstad on kolmosketjus, eli kolmosketju on keltaisella aika pahasti. Noni, eka oman pää aloitus. Seuraava maalin perin. Kylläpä näyttää NHL 15. Kyllä sen näki, mutta ei siellä vaan ehdi millään. Tilaa löytyy. Uhuh, sieltä se vaan pääsi. Nopeat syötöt eivät auttaneet tässä tilanteessa. No niin, sieltä se vaan pääsi. Ai ai. Mason vielä. Nyt, Colborne. Olis vaan pitänyt painaa täysin läpi. Ai ai, se osu. Nyt päästään Yvel kohta. Minä pääsen. Tää on niinku ihan pakko. Siinä on välissä. Hoho. Nyt ei taas peli kyllä, pelisilmä ei aukene. Kyllä tää on tiukkaa nyt, mutta mulle ei oo kyllä varmaan ollut yhtään hyvää paikkaa, vaikka laukauksia oli enemmän, mutta... Niinku siis ei ollut, mutta kaikki oli vähemmän itse asiassa. Sieltä se vaan pääs. Aha. Ei tossa oo mitään tehtävissä. Äijä on kova. Tästä pitää vaan lähteä takomaan. Silleen, että ajattelin, että ei tää nyt niin paha ois. Siinähän meni tolppa sitten. Ai nyt. Ei. No, ei se jotain kalaa. Peli kohta puolessa välissä ja 2-0 on peli. Hörkvistä aloituksessa on kyllä se helpoin osuus tässä. Paitsi, että sitten se... Melkein voittaa senkin, mutta sieltä kavennus. Tää on niin kuvio kuin ollaan ja voi. Ja sieltä iskee Nichushkin ylivoimalla. Se oli nopea toimintaa. Ei osunut jo kahta kolmea vastaan. Vielä se Lauri tulee. Ai ei olisi pitänyt tehdä mitään. Oi, Staali. Ei ole totta, Staali.
Ai ai ai, näin se peli aaltoilee. Ei se vaan. Se on vähän, no se on taas sille vähän enemmän kääntynyt, mutta... Lörtsy! Ai ai. Noni, Shifley. Aha, joo, olisi pitänyt vetää forehandista toiseen päähän. Kun ei noita paikkoja käytä, niin ei siinä mitään silloin. Kyllä se vaan tunki sinne lopulta. Ei se mun pakki saanut sitä siinä. Staali oli jo vahva. Nyt näyttää kyllä taas siltä, että joo, pitää vaan jaksaa painaa. Ei saa nyt vajota. Ei saa nyt vajota. Ei saa revetä. Nonni, siinä se repee taas. Älä käänny selittäkö. Oho, 4-1. Näin siinä taas käy. Ei voi mitään. Ohjauksella. Okei, okay, onnistu nyt teistä viidettä kuitenkaan. Taas mä koitin jotain niinku syöttää ennemmin siinä. Ei se vaan mee. Ei se vaan mee. Ei se nyt tässä pelissä mee. Ei. Ei tuostakaan. Oho. Ei. Ei. Ei se vaan nyt mennyt. Sieltä vielä 4.19 tulee. Miten osa aika lisää taas vaihteeksi? Tuskin sitä mitään. Seuraava vaihto on vain nyt se ylivoimamaali sieltä pitkästä aikaa. Perri taas aloituksessa. Sinne se vaan tuli lopulta. Kiekot haltuu tommosista. Enemmän tai vähemmän oli taas lörtsy. Ei se kääntynyt siitä. Ei mene. Mä olen kyllä tosi ennalta arvattava taas. Ei. Ei se mennyt tolle Dubnikille kyllä millään. Sepa blokkaa junttilämärit, siis huhhuu. Tää matsi oli kyllä brutal. Eikö vedä edes lämärisyöttöä? Mä en nyt tiiä, mulle ei nyt vaan jostain syystä. En mä tiiä, siis. Tää oli kyllä mulle, tää oli tosi brutaali tää matsi kyllä. Ai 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 ai, kyllä sillä... Oho, laukaukset tasaan, no niinhän se näyttää, kyllä se on pakko myöntää. Tuntuu, että minä olisin ollut vastassa. En mä en pystynyt vaan raapitaan yhtään mitään tehokkuutta taaskaan. Hyvä rekordi viimeiset 6 peliä, 1 voitto. En mä vaan, nää jätket on liian kovii. Ei tästä boostitiimistä oo mihinkään. Kun ei oma taso riitä alkuunkaan, sit pitää käyttää ne boostipelaajia, niin ei niilläkään pääse mihinkään. Kyllä se taas yllättävän hyvin pelasi. Ties mun pelityyli kyllä ihan läpi kotasi. Ja mä koitin taas lähteä niihin rynnistyksiin. Otetaasko loppu avautuminen? Kyllä te tiedätte, että missä tahansa pelissä, mikä on niinku siis videopeli, sitä tullaan hyväksi, siihen tullaan hyväksi, jos sitä pelataan. Ja paljon. Ja mä oon kyllä yllättynyt siitä, että miten hyvin mulla on yhä selkärangassa tää peli verrattuna suhteessa siihen, että kuinka paljon mä oikeesti pelaan tätä peliä nykyään. Se on ihan järkyttävää. Siis ihan periaatesyistä se kyllä pitäisi olla siis. Niin kyllä tähän peliin tullaan hyväksi pelaamalla. Jätkällä oli 659 peliä pelattuna, kun mähän en siis NRiä silleen niinku pelaa vapaa-ajalla.
ilman, että mä nauhoittaisin niin käytännössä yhtään, koska ei mulla ole aikaa siihen. Ja nytkin mä oon saanut vaan murto-osan niistä videoista tehtyä, mitä mä sain joskus vielä viime vuonna. Niin se vaan menee. Kyllä tässä kasvetaan. Kyllä tässä elämä menee eteenpäin, että... Niinpä niin. Tämä matsi oli pelattu 25. huhtikuuta. Jotenkas... Siitä tältä erää ja näkemiin ja... Ihan sama mitä noi statsit sanoi, niin kyllä se loppujen lopuksi oli ansaittu voitto, mutta... Ehkä jos vähän tasaisemmat olisi noin maalit tullut, niin olisin ollut vähän tyytyväisempi. Mutta silti on ansaittu voitto kuitenkin. Se siitä tältä erää ja hei hei.